Mitä täällä on? Onks täältä taas käyty kaupassa? No on. Mitäs tänään löytyy? Aitoa Coca-Colaa. Kyllä tää on sitä parasta. Siitä ei pääse mihinkään. Sitten oli tämmönen näin. Vähän votkulia. Ja sitten kun siihen dippaa vähän patonkia, niin ai että. Siinä on niinku lounas ja huvi samassa paketissa. Sitten pari jälkiruokakaljaa vielä. Vähän appelsiinimehua. Tää on parasta appelsiinimehua kyllä mitä on. Hemmetin hyvä. Vähän lihapullia. No nää on nyt oikeesti tää lounas nyt. Seuraavaksi niin vedetään vähän pikkuperunia ja lihapullia. Tää härkärukko on ihan jees. Näitä saatanan nakkeja taas. Nää on vaan hyviä. Ne on hyviä välipaloja. Ja sit pari tommosta. Katsotaan jos seuraavalta tulee käymään tänään, niin tehdään sillä vodka-pattery. Se kumminkin on semmonen pärinätyyppi, niin tykkää simmosesta. En tiedä. Pitää kysyä. Vai onko se sit vodka ja appelsiini? Vai onko se vodka ollenkaan? Katsotaan.